Näin, Bakelitti ja Gutenberg ja tietysti bändinä sitten Belt Six. Miksei se ole Belt Six? Siksi, koska six, just six. Just six, koska se on six. Niin, koska... Tervetuloa, jätkät. Terve. Terve. Eli tässä on, aloitetaan nuorimmasta päästä, eikö vaan? Paljon nuori. Voi harmi. Kiistus. Tässä on Saarisen Palle ja sitten on Haikosen Jukka ja Pellonpää Matti. Tervetuloa, pojat. Me kiitämme. Taas jälleen kerran. Käännäkö otankin kahvia lisää, että juttu luistaa. Me kiitämme taas. Taaskin kiitämme. Te olette nyt tämän kesän rundannut tuolla noissa rock-tapahtumissa, festareilla tuollaisesti. Mimmonen on fiilis Peltsiksellä? Näin yhden singlen jälkeen. Hyvä meininki. Meininki. Hyvä meininki. Pääasia, että meillä on hauskaa. Joo. Miten te lähdette elokuussa studio tekemään albumia ja näin poispäin, niin mikä on mikä tulee olemaan albumin sanoma? Humpasta heviä. Lähinnä tulee. Humpasta heviä, eli se on tätä samaa osastoa, mitä te heitätte keikalle. Joo. Joo. Mites mä eilen kyllä paljon kysyin, miten on festareilla ottanut jengi teidät vastaan, että onko niinku tuntemus ollut hyvä? Hyvä porukalla, eli kun Peltsiksi hyppää Stagelle, niin se tosiaan tiedetään, mikä bändi se on, eikä vaan niinku mielenkiinnosta, että käydäänpäs kuuntelemassa, sit jääkin tossut nurmeen kiinni. Mä en usko, että vielä tiedetään no. Silleen, mutta ainakin tuolla Valkeakoskella oli hyvä meininki. Siellä oli jo sinne päin, että laulettiin messissä. Tuu vähän lähemmäs, täällä on kauhean meteli. Niin joo. Täällä on vähän noin jo. Täällä on, kun me ollaan niin lähellä tuota junarataa, niin se ei vaan. Panna ikkuna kiinni ja se ei häiritse enää, mutta sitten alkaa tulee tosi kuuma. Aivan. Teillä tekee Musan paleja ketä muut sun kanssa häränyt biisiä? Jukka on tehnyt ja Makkonen. Mites Peltsi, sä teet suurimman osan sanotuksista? Kuuntelet sä ekaks poikien jubinat ja... Ei, se on kyllä jännä juttu, että me tehdään just päinvastoin. Eli ensiksi tulee sanat ja sitten tulee musa. miten sä saat mistä sä haet nää sun sanotuksien kohteet? Tuleeko ne ihan tosta vaan vai onko sulla tietty kaava niinku... Ja joillain sanottajilla niillä on tietty kaava, ne tekee aina niin kuin periaatteessa, voit sieltä rivien välissä lukea sen saman jutun. Ne tulee silleen ihan tilanteesta, että sattuu tulee, joku idea tulee, sitä rupeaa rustaa. Joo. Ja sitten sitä korjaa pari kertaa, mutta melkein se eka spontaani juttu. Joo, suuri osa näistä sanotuksista on syntynyt ravintola Kosmoksen pöydässä yllättäen. Esimerkiksi Bakelittia syntyi siellä. En yhtään ihmettele, kun ajattelee atmosfääriä kyseisessä mestassa. Atmosfääri musiikki. Sulla on tietysti sitten, jos se kerta Kosmoksessa suurin osa näistä on tapahtunut, niin sulla on tietysti tietty kellonaika, jolloin sulle pamahtaa niin kuin hilliten iso lamppu syttyä ja sitten alkaa tulemaan. Mihin sä oot ensimmäiset laulusanat yleensä kirjoitat? Jollekin paperilapulla. Niin, se ei ole tämmönen tafletti tai se voi olla se. Oon mä kirjoittanut kyllä Kosmoksen ruokalistan takapuoleen. Mites kundit, kun te saatte Peltsiltä sanat, niin onko se sit heti, että mitään ei raakata, vaan siitä tehdään sit katsotaan? No, on monet biisit syntynyt hyvin nopeasti. Meillä on semmosia biisejä, jotka on ihan, se on syntynyt parin päivän sisällä, kun teksti on tullut. Tää Bakelitti oli vaikea ratkaisu, kaikkein vaikea. Ja sehän oli Peltsin unen näön perusteella. Joo. Tullu juttuja. No kerro sitten, mitä sä sait sen, jos se unen perusteella. Oli joo. Mä näin semmosen unen, jossa mä kirjoitin tekstiä Bakelittia ja Gutenbergia. Se oli vanhoja puhelimia, vanhoja tommosia valokatkaisijoita, ja sit totesin, että muovi on typerä aine myöskin ihmisen sielussa. Niin, ja sitten tuli Gutenberg. Me tuossa moni varmaan funtsaakin, että mikä tämä Gutenberg on, ja se on nyt varmaan parinkin otteeseen tullut esille, mutta nyt se voisi vielä kerran sitten terävöittää, että mitä on Gutenberg.
Kuttoperkka on tavallaan esimuovia. Joo, joo. No oliko se, meille funtsittiin sitä, että oliko se bakeliittia ennen vai jälkeen? Hetkinen, ensin tuli bakeliitti, niin. Sitten tuli kuttaperkka ja sitten tuli muovi. Tuliko tässä, kun sä teet sanoja, niin sä kelasitko samaa asiaa, että kumpi oli ensiksi, bakeliitti vai kuttaperkka? Kelasin. No tota no niin. Sulla on näyttelijätausta ja sä ilmeisesti myöskin hyödynnät sitä, mitä sä oot käsikirjoituksista joskus imennyt itseäsi, niin sanoituksien kautta sä annat sitten sitä joskus itseäsi imettyä tekstiä myöskin varmasti ulos. Kyllä varmaan, mutta noin suuri osa tapahtuu aika pitkälle alitajuisesti. Joo, joo. Esimerkiksi niin kuin keikoilla, että sä saatat niin kuin lähteä heittämään ihan outoa niin kuin periaatteessa biisissä on yksi säkeistö lisää, sä heität sen tuolta ei, lipasta, ei tule sellaisia tilanteita. Ei, tekstiosasto on hyvin kurinalla. Jos ei oteta huomioon biisiä nimeltään Natasha. Aivan Natasha, jossa on joka kerta eri sanat, koska se lauletaan venäjäksi. Ja mä en osaa sanakaan venäjän, paitsi yhden lauseen. No. Zemöi visli ishineli Maksima Kork... pardon. Zemöi visli ishineli Kogolja. No, shishen velikava ruskaja bisatela Maksima Gorkava byla ochen bisolaja. Maja shishen tozhe. Nyt tämmönen kurinalainen kysymys. Uskaltaako tuota suomentaa? Uskaltaa. Kaikki olemme syntyneet Gogolin viitan alla. Suuren venäläisen kertojan Maksim Gorkin elämä oli hyvin raskasta. Niin myös minun elämäni. Mistä leffasta toi on? Ei mistä. Mistä kelantasi? Mä oon kuullut tämän ekan kerran Kaurismäen Akilta. No meinaatteko heittää tämän levylle tämän Natasha? Ehdottomasti. Niin joo. Sitten jengi opettelee sanoja ja sitten ehkä sitä samaa. Mites kun te olette keikalla ja jengi tietysti, teillä on aika helppoa kertoa sää juttuja, eli ne jää helposti pyörii päähän. Niin onko sulla tullut koskaan semmosia fiiliksiä, että sä lähtisit muuttelemaan niitä jotenkin niin kuin sen jengin mukaan, sen tilanteen mukaan, sen paikan mukaan? Tai jotenkin muuten tälleen niin kuin värittää, eli tekee showta siitä sen biisin mukana. Niinhän se pitäisi tehdä tietysti, mutta toi on mulle jotenkin niin uusi juttu olla lauteella. Mulla ei ole semmoista kokemusta, että se on niin kuin yllättäen, se on helppo. Mä oon joskus pyörinyt eri bändien kanssa soittamassa näennäisbassoa ja hillumassa lauteella. Se on ihan toinen juttu yhtäkkiä, kun huomaa, että gulp. Tämähän ei ole, nythän tämä onkin totta. Niin, mutta oothan sä nyt kumminkin musiikkibisneksessä ollut mukana jonkusia vuosia. No on, se nyt on mulle niinku, se on mulle harrastus. Et siinä mielessä on niisimpää, että se ei ole leivästä kiinni, koska mulla on ihan toinen ammatti. Joo, tietysti. Että en yritäkään leikkiä laulajaa. Joo. Ei tule paineita, meillä on tekeminen paljon hauskempaa. Ei ole mitään rajoitteita. Joo. Mites jäbät, Peltsi tietysti luo teille hirveen fiilingin soittajan mukaan, mutta mites millaista on soittaa kimpassa Peltsin kanssa? Nyt voitais surkea luuri Peltsi. Klik. Joo. Suolla välillä aika yllätyksellistä. Joo. No sitä mä olin niinku ajamassa takaa, että sieltä saattaa tulla jos jonkinnäköisen. Tuleeko se vaan teiltäkin niinku hatusta, että tässä mennään nyt mukana, että soitetaan. Että se niinku tavallaan niinku se teidän ajatuksen juoksu siellä lavalla on niinku yhtä koko bändillä, että jos Peltsi lähtee vaikka sooloilleen jotain juttuja, niin te tuutte niinku automaattisesti perässä, että vaikkei sitä ole koskaan treenattukaan. Mulla on ainakin sehän tunne, että tässä on sen verran hyvä jengi koossa, että me pysytään mukana aina. Joo. Meillä on hyvä fiilis kimpas tehdä soittajilla duuni sen mukaan, mitä Peltsi siellä häärää. Joo. Mut on pelastettu monta kertaa, kun mä unohdan aina omat tekstit. Mutta eikö se ole ihan jees siinä mielessä, että tämä ei ole todellakaan Matti Pellonpää ja siksi vaan tämä on Peltsiksi? Tästä on kysymys. Tämä on tärkeää. Se on koko ryhmä. Koko ryhmä tekee sen jutun. Joo. Tämä on bändi eikä mikään näyttelijä Matti Pellonpää show. No niin. Se on tärkeää. Ja miten jengi on ottanut sen vastaan? Kyllä, mä oon kuullut periaatteessa ainakin ihan
positiivista, mikä on aina tietysti hirveän miellyttävää, mutta me ollaan alku taipaleella. Valkeakoski oli jo... Valkeakoski oli muuten keikkoja takana itseasiassa. Ei oo muuta, ei 3-4 ei oo paljon. Mut se on kyllä ihan tarkoituksellista, että katsotaan toi iso limppu ja sen jälkeen sitten tehdään. No yleensä kato festarillekin mennään niinku levyn pohjalta, että Harron bändi pääsee heittämään, niin ettei ole jonkunnäköistä meriittiä. Että on kaikennäköisiä telttajuttuja, mutta kyllä niihinkin nyt tarvitaan jotain. No se on varmasti ollut pitkälti peltsiansiosta, että ollaan päästy heti kehiin. Joo. No se tarvii sellaista tiettyä potkua tietysti. Mites nyt kun oot lähtenyt myymään järjestäjälle teidän keikkaa, niin tuleeko tuosta nimestä ongelmia, kun tehdään näitä ilmoituksia, että siihen pannaan peltsiksi? Siellä on semmosia mokia tapahtunut. Parinkin otteeseen, että se on Matti Pellonpää ja Peltsiks. Kun kysymys on siitä, että se on Peltsiks. Eli sä oot hypännyt stakelle ja tuonut heti julki sen, että hei, nyt se nimestä ensimmäinen ohjelman numero on lomalla ja tää loppus kulhaa tää juttu. Hyvä vinkki, täytyy muistaa seuraavan keikan. Tehdään tää, ja tässä mulla on levylautasella tosi huima meininki. Kerro vähän tästä teidän viritys. Tää on semmoiselta albumilta kuin Jätenauhaa ja vuosi on 77. Kyllä. Se on teatterikoulun bändi, jossa oli Kari Väänänen, Arto Hellström, Harri Hyttinen, Kalle Pursiainen, Matti Pellonpää ja sitten itse Johan Levis, eli Kari Sorvali. Bändin nimi on Johan Levis et korjaa pois, ja se on teatterikoulun hassu orkesteri. No miten te saitte sitten päähän tehdä biisin nimeksi Karjala? Se lähti semmosesta improvisoinnista, tämmönen henkilö kuin Pekka Lipponen. Joo, tää kuuluisa Pekka Lipponen. Eikö tää ollut joku salapoliisi juttu joskus radiosta kauan aikaa? Mutta tää on ihan oikee Pekka Lipponen. Ai joo. Semmonen hemmo on nimittäin äänittäjänä tuolla Maikkarissa, jonka nimi on Pekka Lipponen. Se oli yksi meidän treeniis mukana, ja soitti country rockin nimeltä I Was Riding Cattle Down to California. Me tehtiin Väänäsen kanssa suomenkieliset sanat siihen ajoin Karjaa kauas Karjalaa. Ilta tuulen lepelleressä, kaikkea mukavaa korvistoon. Ja sorviston haukatessa käen kukuessa uutta leipää takalistoon. Voimme myös kuulla samalla hetkellä veden loiskinnan rantakallioissa. Ja sieltä takaa myös junan laahaavan pouskutuksen. No, nämähän ovatkin jo ne elementit, jotka siivittävät teidän oikein ihanaan kantrijatsimaisemaan nimeltänsä Karjalaa. Ei kultasei, mä tässä sulle kirjeen kirjoitan. Mä ajoin juuri aivan äsken ohi Hollolan. Oli poliisi, joka mut pysäytti, aggressiivinen. Koska verikoe mulla, se oli positiivinen. Koska ajan Karjaa kauas Karjalaan. Karjalaan. Enemmin takaisin maanantaiksikaan. Koska ajan Karjaa kauas Karjalaan. Enemmin takaisin maanantaiksikaan. Oh! Ei kultasei, mä äsken melkein Karjan menetin. Mut joen suussa keskellä ruukaa hevosen kengitin. Oi, on Karja ympäri kaupunkia täysin hajallaan. Siksi sanon sulle kirjeessäni sydän mervallaan. Ei, koska ajan Karjaa kauas Karjalaan. Karjalaan. Enemmin takaisin toontaiksikaan. Koska ajan Karjaa kauas Karjalaan. Enemmin takaisin toontaiksikaan. Annahan poka lurittaa.
Ei kulta se on kirje tämä, kirje viimeinen. Koska kirjoittanut on mä tämän takakalterin. Näs poliisimestarin kauniin tyttären mä tapasin. Ja hänet, no tuota, melkein puolimäkisin makasin. Oho. Koska ajan Karjaa kauas, kauas Karjalaan. Siinä Karjala ja Kuvilankaviritysmiehet. Tervetuloa taas jälleen kerran kuvioihin peltsiksi. Tällä elokuussa levin... Kiitämme jälleen kerran. No, minä arvostan tätä. Kiitoksia luottamuksesta. No niin. Tällä elokuussa studio. Mimmosta tavaraa tulee olemaan peltsiksin esikoisalbumi? Minkä tyylistä, mimmoisia sanotuksia, onko se jotain erikoisuuksia ja... Mulla tuli ainakin mieleen sellainen, että jengi voi odottaa, että tää nyt niin ihan panna jokeiksi koko juttu. Joo. Mutta mun mielestä ainakin siellä on yllättävän vakavaakin asia. Eli sieltä ilon seasta on löydettävä se vakava se bointti. Näin ei on. Jointti, kuin bointti. Se täytyy löytää. Sitten mä oon kuullut tuolta kiertoteiltä, että sinne on tulossa myöskin semmonen biisi kuin Kriitikoita. Kyllä. Saisikohan vähän taustaa tuosta kyseisestä biisistä? Oikeastaan sen nimi on Syöpäläisiä. Syöpäläisiä. Joo, mutta sen niinku työnimi. Siis työnimi on Kriitikoita. Joo. Aluksi on se muuta. Niin. Se on meinaan paljon kauniimmin sanottu. Niin on. Se on koska kriitikot, siis joku joka on ammattitaitoinen kriitikko. Mm. Kritiikki on alunperin kreikankielinen sana, joka tarkoittaa mielipidettä, mutta nykyään liian monella kriitikolla, joka ei ole ammattitaitoinen, niin on semmoinen tapa, että minun mielipiteeni on Jumalan sana, ja ne mieluummin runttaa kaiken, kun tutkii, että onko siinä mitään juttua. Ja se syntyi siitä, että sitten kriitikoita, koi on hyönteinen, eli syöpäläinen. Niin. Eli se muuttuu mielipiteeksi. Niin. Tiirikoita, onko noin? Se voisi ajatella näinkin. Urkitaan rivien väliin tiirikoiden. Joka tapauksessa, se on niin kuin tällainen kantaa ottava kappale näihin monenkin taiteilijan rakastamiin tyyppeihin. Teillä on tulossa sinne myöskin sitten vähän enemmän populaa tähän kyseisen kappaleen. Me ollaan kutsuttu ihmisiä. Joo. Niin, että kaikki kaverit, ketkä ajattelee samalla tavalla kriitikoista tai on kokenut samoja, niin tervetuloa lauteille. Niin, että ei tarvi osaa laulaa, että pääasia, että se asian ydin tulee niin kuin selville. Paljon teillä oli biisejä kaiken kaikkiaan, kun te lähditte perkaamaan sitten kappaleita, mitä te olette ajatellut levylle, niin millaisesta määrästä te perkaatte? 12, 13, 14. Jotain sellaista. Ideoita oli vielä enemmän. Jos ideoita ajattelee ja käsikirjoituksia, niin mä luulen, että me kyettäisiin tehdä jopa tuplalevy. Joo. Meillä on niin paljon ylimääräisiä ideoita käyttämättä nytkin. No miksi ei tehtäisi tuplalevyä? Tietyllä tavalla se on kustannuskysymys, mutta niin kuin... Tästähän se on kiinni. Se voisi olla esikoislevyksi aikamoinen. No niin, onko joku tehnyt esikoislevy tuplana? Oikein muista. Ei ainakaan. Tuskin debyyttilevy on tehty. Siinä olisi jo yksi sellainen, mutta sehän on tietysti kustannuskysymys, koska sehän tulee maksaa sitten sillä tavalla paljon. Paljon teille tulee biisejä? 12? Jotakuinkin. 10-12? Joo. Normaali määrä. Normaali määrä. Joo. Kenen levymerkki se tehdään? Megamania. Joo. No, niin, eli tämä mikä teillä on singa. Plumiatte. Plumiatte, sama, joka ömistää Raptorin. Esim, joo. Joo. Eikö sä käynyt joskus Atelle sitä Raptoria suosittelemassa? Joo, mä olin jätkien demoa touhumassa ja totesin, että tää on kova juttu.
Joo, joo. Tapasin Aten kaupungilla ja sanoin, että nyt on semmoinen orkesteri, josta vielä kuullaan ja isolla kirjaimella. Jätkät on tehnyt Sulo Aittoniemestä biisin. Atte sanoi, että mä otan sen orkesteri heti, jos joku tekee Aittoniemestä biisin. Seuraava voisi tehdä Tuulikki Hämäläisestä, Eeva Kuuskoski Vikatumasta. Voisi tulla aika hyvä viritys. Triple LP. Justi, joo. Kolmella jalalla. Okei. Okay. Tota no niin, mitkä on Peltsiksen tulevaisuuden suunnitelma? Vailua. Ans katto on nyt. Niin, Ans katto on mennyt. No, se tehdään nyt kuukausi kerralla, eli tuo plättynyt tulos. Kauan te meinaatte itse asiassa, millaisen marginaalin te olette varannut, kun te duunaatte sitä? LP:tä. Niin. Se on vähän Atestakin kiinni, kuinka niin paljon se buukkaa meidän studioaikaa, mutta en mä nyt usko, että me sitä nyt ruvetaan nuoleen hirveän pitkään. Joo, joo. Tää on enemmän sinne fiilispohjainen juttu ja biisit on aika hyvin hanskas, kun me ollaan nyt keikollakin käyty. Joo, joo. Viikko. Viikos varmaan pannaan purkkiin ja sit miksaukseen, mitä nyt menee, ja sit jotain päälle soittoja ja tollasia. Se on ihan great. Mitäs mä muut tykkään, kun on Ruttu mukana kuvioissa? Se on aika outo soitin vielä toistaiseksi niinku Suomi popissa, rockissa. Se on helvetin hieno soitin, nimittäin siinä on, se antaa ihan tietyn Suomi-soundin. Joo, joo. Sitten siinä on se oma juttu. Viuluja nyt jonkun verran. Se, mikä mun mielestä on mielettömän hyvä, on tullut puhaltimia aika paljon. Joo. Paljon kuvioita, että se tekee semmoista, se ei ole enää sitä isolla kädellä kitaraa ja sitten hakataan vaan kauheasti kannalla. Tulee lähteä tämmönen maanläheinen soundi. Joo, joo. Elimoni henki. Hänenkin polvet tärisee. Joo. Nivelreuma. Artutan ystäviini. Hyvä meininki, mutta pidän ne nakit erossa peltsupuolella. Äläs kuule, hulta. Niin sitä pitää. Missä seuraava juttu? Onko teidän keikkaa tiedä seuraava, missä Peltsiksi esiintyy? No meitä on pyydetty vähän sinne sun tänne, mutta meillä on nyt ollut vielä auki sen takia, kun meillä on tuo levynteko. Joo, joo. Mutta varmasti startataan heti tossa, joo, kun vaan päästään liikenteeseen. Niin, se on aika itse asiassa vaikea lähteä keikoille, että silleen, että kun on bändi, jota jengi ei tunne, eikä ole tuttuja biisejä, mutta sitten jos on levy tullut ulos, niin se on aina helpompi, koska aina joku on kuullut sen, joo, jossain. Niin. Se on laajempi kokonaisuus, niin, kuin single kumminkin. No oletteko te kelannut sitä, että lähtisitte levyn jälkeen niin tuollaiselle oikein niin kuin jengalle, tämmöisessä sanotaan parin kolme viikkoa? Pikkunen tehdä. Klubikeikko. Viikko tai semmoinen. Kyllä tuo Luminaatte puhuu, että se olisi hyvä juttu sit, kun levy tulee. On jo varmaan, ja sit kun tulee kylmät, pimeät syksyä, niin se on nasta jossain klubissa vääntää tuollaista. Näin on. Aurinkomusiikkia, hauskuttaa kyllä ihmisiä. No sit siinä on tietysti sekin keikoille lähdössä, että tässä on kuitenkin niinku viiden ihmisen niinku perusjengi ja sitten on aina se six. Joo, joo. Niin että kaikilla on muita duuneja ja perhejuttuja ja tämmösiä, että niittenkin kanssa pitää sinksata tietysti. Että. No teillä on nyt sixinä sitten Haisto Olli. Joka asuu tossa melkein naapurissa. Vois Tikalla heittää Ollille terveisiä, mikäli kuuntelee. Joo, ja Nikatorin putkiasentaja. Mites niin Olli on viihtynyt teidän kanssa erittäin hyvin ilmeisesti? Tai te olette viihtyneet Ollin kanssa? Kyllä. No. Olli on jo todella pitkän ajan päästä mulle tuttu silloin vanhan isänän aikoihin, kun mä menin alaikäisen heidän roudarinaan klubeille. No, joo, joo. Niin joo. No tuleeks Ollista nyt sitten niinku vakituinen kuudes ja se, kun se on nyt semmonen varavakituinen kuudes jäsen? Toivottavasti, pikku vinkki Olli, peruuta kaikki muut keikat. Joo, ilman muuta tässä tulossa. No se tulee joka tapauksessa levylle soittaa ja näin pois. Joo, ilman muuta. Ja kaikissa muissa. Laulattaaks Peltsi paljon jengiä mielellään? Tuleeko tällaisia, että pojat veivaa samaa meininkiä? Jos sanotaan kertoisä, että voidaan vähän jatkaa, niin kunnit vääntää. Musta tuntuu, että ne yhtyy lähinnä mukaan, että se lauleta sillä lailla. Että siinä ei oteta semmoista vuorovaikutusta, että ensiksi mut kaikki soolle on mahdollista. Tää on meidän kehitysvaihetta kaikki. Me tehdään yhtä hullulailla nää vielä, tullaan tekemään. Mennäänkö Peltsiksi tehdä musiikkivideo? Eikö se olisi aika jees? Sehän olisi helvetin hauska. Jos saatais hyvä ohjaaja. Ilman muuta. Mulla on nyt tuot Renny Harlini vähän puntsattu, että jos no. Joo, no se on niin pienen rahamiehiä, niin, että eihän tommosia kannattaa edes ajatella, että se
Eihän se, täytyyhän se nyt jonkun verran maksaakin. Niin, totta. Viittii tänne edes pyytää. Kaurismä ja Aki voisi tehdä tietysti semmoset, että me uidaan seinässä tai jotain. Niin joo, saisi ainakin hyvän reissu aikaiseksi. Pääsis paraisten kaupunkiin. Niin, viikko pari pulikoimassa. Mut sehän on, kato nyt esimerkiksi levyyhtiöt jonkun verran jo panostaa musiikkivideon tekemään. Esimerkiksi Suomessa aletaan tekee Perkint on juuri saanut, tai se kaveri, joka tekee Perkyntin niin nyt seuraavan videon, niin sai 100 000 siihen fyrkkaan. Mm-hmm. Se sai levyyhtiöt muistaakseni 30 ja tota no, niin sitten jostain, saikohan se, mä muistan mikä se toinen lapka on, mikä myötää sitä fyrkkaa, niin se sai sieltä. Se on Esekin kautta jo sieltä. Joo, melko varmaan. Niin, tää taiteilijoiden. Joo, esittävä. Joo, esittäjän. Sieltä tuli 70 000. Se on nyt tällä hetkellä kallein, mitä Suomessa tehdään. No, se sama Jannu teki tämän Royal Trampsin, tämän oululaisen kokoonpanon viimeisimmän video. Siihen se käytti joku 30-40 000. Mutta eikö se ole aika hillittömiä summia? On ne. On ne, ihan kovia summia. No. Paitsi niinku, niin, no joo. No leffa on toinen. Se on vähän joo, mä oon, tyyriimpää. Niin, no mä oon ollut kerran mukana ihan alusta loppuun. Se oli hauskaa tehdä jo. Mut kyllä siinä niinku pääs sisästä, mutta kyllä siellä paljon niinku tiedät. Joo. Häviää ja hävikki on suuri. Suuri osa menee roskiksi. Niin. Mitäs tota noin, mitä, mun piti äsken muuten kysyä joku juttu. Ja se koski tota noin, niin mä unohdin sanan, Herran Jumala sentään. Mä unohdin nyt sanan. Mikä se voisi olla? Laulakaa se. Hetkinen, videon tekemisestä jotain se oli, mut mitä? Kuvaus. Ai ei kun sori, kato, te ootte viisi, itse asiassa 6-henkinen bändi. Se on kustannuksilta aika niinku vois ajatella näin, että se on aika kova. Miten, onks teillä ollut ongelmia niinku Hintsun kanssa vai te ootte saanut duubattua sen marginaali, että järjestäjä rupeaa kiukuttelemaan, kun sä sanot hinnan. No ei ainakaan toistaiseksi ollut mitään ongelmia. No joo. Että on vähän silleen pelimannihengen. Vähän pelimannihenki pohjalta. Joo. Että ei me nyt ihan toistaiseksi vielä rivitaloja Floridaan rakennettu. Mutta ei myöskään lähdetä sitten ihan tämmösiä hyväntekeväisyysjuttuja, jos ei siinä ole mikään hyvä teema takana. Joo. No mitkä on semmosia teemoja? Hyväntekeväisyysteemoja. Mitkä on lähellä peltsiksiä? Lapset. Olipa vaikea. Lähellä lähimmäinen. No se on aika. Oli hyvin sanottu. Se oli erittäin hyvin sanottu. Se taas laittoi mua lipalle. se oli hieno homma. Enää valkaisuu. Ei missään tapauksessa. Sisä vai ulkopuolelta? Mieluummin sisältä. No niin tietysti. Näin se pitää tapahtua. Mitäs tota noin. Niin. Kumpaa mieluummin kiertää, klubia vai isompaa areenaa? Niin musta tuntuu ainakin, että bändi on otollisimmillaan klubeissa. Mä oon samaa mieltä. Mitäs sit kamapoliittisesti, että teidän PA-kamat, niin tota, no, niin sanotaan vähän pienempi klubi, niin yleensä bändin PA välttämättä mahu ees koko mestaa. Sitten ei oo tilaa häärää ja... No, meillä ei varsinaisesti mitään oma PA tookaan, mutta pitää sit vuokraa sen mukaan, mikä on tila. Joo. Sille ei oo tätä salkkumeininkiä, se on vissi jäänyt vähän vekeä, että rumut on originaalit rummut, että sieltä on jäänyt tää vanha pahvisalkku, missä on kyllä ihan jees soundi. Pitää huomaa vielä se, että me ei soiteta mitenkään kovaa, että tää ei oo siinä mielessä mikään heavy juttu. Että... Joo. Alle 120 desibeliä. Joo, lähinnä. No se on ihan hyvä, kun sä hyväksyt tuolla muistaakseni 80 vai mitä se on. Et kyllä se ihan sopivasti on. No Peltsi, sä oot tietysti solistina ja Peltsiksi juttu, jos ajatellaan sun menneitä tekemisiä. Vai onko sun niinku esimerkiksi tää Formula Rock? Niin sehän oli aika suksee silloin, kun se tuli. Niin joo. Jengi soitti sitä ja mielen radiossa soi tosi paljon. Ja... Kyllä tää sille on lähellä, että kun tekstit on omia ja sitten on... No olihan sielläkin oli
siis tutut hemmot, mutta ne on omia tekstejä, mutta että tässä on kuitenkin, että se, että tämä ei ole lastenlauluja, silleen. No mä taas meinasin sitä, niin että et onko tämä niinku musiikillisesti lähempänä sua, vai olisiko sitten vielä aste johonkin suuntaan, mikä niinku vetäisi sut niinku aivan täysin mukaan? Vai onko tämä juuri se, tämä musiikkityylilinja? Kyllä tämä toistaiseksi on sitä, koska meillä ei varsinaisesti ole mitään linjaa. Niin, mutta se on aina biisin mukaan, niin tulee linja. eli humpasta heviin. Niin. Kaikki tyylilajit on mahdollisia. Se olisikin, kun aloittaa valssilla ja lopettaa valssilla ja siinä välissä on vähän speedia. Niin. Se toimii. Otetaan mainokset ja sen jälkeen jatketaan. Sama aika paistaa, radio etelän päällisoon. Puutavaraliike Vainiolta saa vain hyvää ja hyvää puutavaraa ja rakennustarviketta. Ollaan täällä Järvenpäässä, Aavasaksan tiellä. Soittaakin voi numeroon 271-3500. Kotiinkin kuljetetaan ja edullisesti. Aikuisten toivekonsertti joka lauantai kello 11:00. Onnitteluja, terveisiä, levytoiveita ynnä muuta osoitteeseen Radio Etelän ääni, Aikuisten toivekonsertti, postilokero 96-04201 Kerava. Tai puhelimitse samana päivänä kello 10:00 numeroon 294-6226. Ei meitä heitetä krouvista pois! Valtatie 887 kuuntelijalista keskiviikkoisin kello 16:30 alkaen. Äänestä toivekappaleesi valtatie 887 kuuntelijalistalle. Puhelin vastaajamme on päällä koko viikon lopun. Ja se numerohan oli 294-6348. PS, muistathan, että palkinto arvotaan soittaneiden kesken. Se on julma tosiasia, että yleensä aina silloin, kun biisi soi ja jäbät vaan jauhaa, niin tulee parhaat jutut, eikö niin? Totta. Se on sama niin kuin parhaat teatteriesitykset tapahtuu siellä teatterin lämpiössä. Repliikkien välillä, jota yleisö ei ikinä näe. Niin, eikä kuule. Onneksi välttämättä. Tuossa juteltiin sellaisista asioista, niin kuin ihmisen tuntemisesta, kun kysyttiin, että miten niin kuin kundit pystyy olemaan ja mitkä on niiden fiilikset niin kuin kimpassa olla ja kundit sitten, no selittäkää, että mitä mä tässä jauhaan. Niin, sitä puhuttiin, että siis me ei tunnettu toisiamme. Me tavattiin, siis no Palen oli tavannut kaikki, mutta että ketkään muut niinku orkesterihemmot ei tuntenut toisia, että me tavattiin ekan kerran semmoisessa yhteydessä, että moi moi, kukas sä oot? No terve, ai kukas sä oot? Ja mentiin tekemään demo. Joo. Eli se oli eka tapaaminen. Joo, kun se asia lähti siitä, että niinku sä voit tuntea jonkun tyypin 20 vuotta ja sit tulee joku tyyppi, jonka kanssa juttelet minuutin ja teillä on samanlaiset päät. Niin se homma niinku toimii heti, sä saat ystävän siitä, vaikka tää toisen tyyppi sä oot tuntenut 20 vuotta ja yleensä niin kuin tällaiset kundit nyt tekee sillä fiiliksi, että tosi nastaa, mutta sitten kelattiin tuossa sitä, että kun kloori kasvaa, niin tekeekö se arpea johonkin paikkaan, mutta niin kuin, jos ajatellaan bändin kokonaisuutta, niin kuin Peltsi on ollut itse asiassa julkishemmona ties kuinka kauan? No, toistakymmentä vuotta. Ammatissa mä oon ollut 13 vuotta. Niin sitä mä muistelin tosi vanhasta. Niin kun sitten taas nää, no Jukka on vanha isänä ajolta ja niitten mukana pörräily ja
ja näin poispäin. Et sekin niinku tiedetään tosi muusikopiirissä, ettehän välttämättä niinku nassuu tiedetään. Ja Makkonen on ollut Remun bändissä ja Mambassa. Ja niin, että siellä on niinku... Olli on ollut missä, pojossa. Aika. Mut silti teillä ei ole semmoista tuntumaa siihen julkisuuteen ja siihen julkisuuden riepotukseen kuin esimerkiksi Peltsillä. Siinä mielessä on toisaalta hyvä, että Peltsi tietää osaa niinku neuvoa teitä, että missä kohdassa pistetään tossu maahan ja istutaan vähäksi aikaa, annetaan isomman jubina mennä ohi. Joo. Missään tapauksessa ei ikinä pidä teurastaa vasikkaa ennen kuin se on syntynyt. Niin, ja kasvanut vähän siinä. Mutta saa olla aika luista soppaa. Kyllä, kyllä. Se on paljon kivempi syödä muhevammat meiningit. Mitkä, Peltsi, sulla on tällaiset musiikkivaikuttimet sun nuoruudesta, mitkä suhun toimii? Mitkä saa sut niinku rallattaa? Mitkä on ne? No totta kai mä oon niinku sitä ikäpolvea, että Beatles on mulle ollut niinku se varsinainen kirkkokuoro. Sitten rollarit, mutet mä oon Beatles-sukupolvi. Ihan täysin. Silloin rupes kolisee ekan kerran. Oot sä koskaan nähnyt rollarit livenä? En ikinä. Et lähde nytkään Göteborgiin? En lähde. Ei oo aikaa töitä. Ei oo aikaa. Ei oo aikaa. Mites Palella? Sulla on Santana ja... No se on aina. Säilyy. Santana ja Jukalla. No se on tämmönen vähän niinku roots rock. Siinä mielessä joku Little Feet ja The Band ja tänne. Joo. Vähän niinku rankemman käinen kitararokkiorkestereita. No, The Band on kova. Joo. Siinä on niin paljon elämänmakua. Joo. No, teillä sitten hajoo aika paljon nämä mieltä, että mites nyt kun musiikki, itse asiassa soitettava musiikki on sitten erilaista, niin miten se toimii niin kuin sulle? Tässä varmaan aika kivasti menee sillä lailla, kun eri jätkät tekee biisit, niin se tulee aika erilaisia, että se on omalla tavallaan tämän bändin maustekin. Joo. Tietysti jokaisella omat lähtökohtansa. Palella on varmasti niin kuin tuommoinen hanuristinen ajattelu ja mulla taas, kun mä enemmän koskettimen ja kitaran kanssa häärin, niin biisestä tulee väkisikin sitten sen ehdolla. Joo. Ja sitten Makkonen taas, sillähän on nämä bassokuviot hyvin keskeisiä. Mitäs te sovitatte kimpassa biisit? Että teille on niinku, kukaan ei ole sovittajana teillä? No joissakin biiseissä on niinku, Jukalla on pari biisiä kyllä, missä on aika tarkkaa niinku osviittaa, mutta kyllä se loppujuttu syntyy kyllä kimpassa, että... Mikä kuulostaa hyvältä. Joo. Kyllä ne väkisikin rupee muokkautu, vaikka tois minkälaiset sovitukset treeneihin, ne rupee muuttuu. Joo. Se on aina. Niin joo, soittamisen myötä mitä enemmän keikkoja, niin sitä enemmän se linja muuttuu. Mä muistan, kun Turpeisen Timon kanssa joskus jutteli, kun ne sen Hepamamaa siis soitti Aki ja Turon takana, niin tää Moulin Rouge-bändi. Eli vanha Bluesaker, niin Timpan kanssa juteltiin ja sanoi, että eihän heillä niinku rupesi se soitto olemaan jatsahtavampaa, mitä edemmäksi se rundi meni ja näin poispäin. Että kyllä se tietysti muuttuu tietyllä tavalla. Otetaan tuossa palanen Little Feet ja Texas Twister ja sen jälkeen soitetaan Peltsille vähän Beatlesia. A real Texas twister.
boy, take your money back. Before you're done, you're gonna need it, son. You might have a heart attack. Ja kellot soi. Se oli siis Texas Twister, tietysti bändi nimeltään Little Feet, eli pienet jalat. Pienemmätkin jalat. Siinä oli erästä poikien suosikki juttu, ja seuraava lähtee kohta. Siihen kerrot, että te olette meinannut tehdä jotain kivaa tämmöisestä vanhasta Beatles-materiaalista. Joo. Aikoinaan meillä oli semmoinen orkesteri kuin Terho Oinonen and his Magic Band. Jossa Matti Jaarala, eli tää Lapilaiden lintujen emmo oli laulusolistina, mä hakkasin kannuja ja Markku Toikka soitti bassoa, Rekku Rekan kitaraa. Ja me tehtiin onomatopoettisia käännöksiä, cover-biisejä. Ja silloin mä tein muun muassa tämmösen Beatlesien I'm So Tired -biisistä, on aivo ainut. Että tämmösiä. Esimerkiksi Kimi Samon Loving oli nimellä Tule takaisin Siiri. se oli hauskaa tuo. Mutta oliko se sellaisia bilejä, mistä kävitte soittaa esimerkiksi jotain koulubailoja, jos tällaisia, mihin se sopi se juttu? Ne oli niinku pohjalta YT- ja teatterikoulun bileitä. Meillä oli kokonaista 3 keikkaa. dokasitte tietysti siinä, ei jaksanut enää heittää. Mitäs tota noin, niin. Palle, poika. Palle. Niin, siellä kävit hakemassa Tampereelta miehen tänne tuomaan sitä suomalaisen rock'n'rollin sielua eteläsuomalaisia kundia käsittävään kokoonpanoon, eiks niin? Siis hänen tavoin. Niin. No en mä tiedä, en mä oikeastaan ketään sillä lailla. Me ollaan alun perin kyllä Peltsikas kahdestaan niin lyöty päätä yhteen ja sitten mä itse asiassa kerran ehdotinkin sulle silloin sitä tekstimaailmaa. Ja silloin tää pakeliitti oli niinku alttarilla. Joo. Mä ajattelin, että tästähän voi tulla jotain. Meillä oli semmonen lasten levyprokkis, joka on nyt vieläkin kyllä tuolla tulevaisuudessa. Mm. Siihen pitää Sam Syrjänkin tulla mukaan. Ja. Mm. Niin siitä lähtien sitten mä ajattelin, että kun on tärkeintä, jos kerran tehdään joku kokoonpano, mä ajattelin, että kun mä tunnen nämä miehet, että jos sais semmosia kavereita, että ne sopeutuu keskenään. Toivottavasti mä onnistun. Kuulostaa erittäin hyvältä. Mitäs Matti, onko Tampere todellakin, onko siellä joku maaperässä, että sieltä niinku ponnahtaa näitä Suomen
niin teatterimaailmassa, musiikkimaailmassa kuin muussakin maailmassa, niin Tampere on erittäin voimakkaasti mukana. Se on helvetti aktiivinen kaupunki. Siis mähän olen itse stadilainen. Joo, joo. Ja 3 vuotta asuin Tampereella, että nyt mä oon taas asunut Hesassa, että ihan duuninkin takia. Joo, mutta sä kävit ammentamassa siellä. Joo. Se on sellainen, että siinä se on silleen vanha kaupunki, että siellä on siis kaikki osasto Väinön linnat ja salamat. Ja se on niinku vanha työläis-duunarikaupunki, että siellä on vahvat perinteet. Mm. Ja sitten kun se on yliopistokaupunki ja aika vireä sellainen, että sinne tulee jengi joka puolelta ja opiskelijatoiminta on erittäin vireä. Bändejä syntyy ja menee ja tulee ja jotkut jää. Ja... Joo, joo. Että kyllä se on hyvin vireä kaupunki. No mitkä sulla elämässä tällä hetkellä, ennen tietysti seuraava albumi julkaisi, mikä on sulla ollut tähän mennessä sellainen elämän kohokohta musiikkimaailmassa? Musiikkimaailmassa elämän kohokohta? No jos ajatellaan näin, että on niin kuin sulle harrastus, niin totta kai sulla on, sun duunimaailmassa on moniakin sellaisia, mutta niin kuin tässä sun... Siis meinaatko musiikillisessa kuuntelukokemusta vai niinku omaa? Ei vaan omaa. Esimerkiksi keikalla joku tietty juttu, muistuuko jotain tällaista mieleen tai joku ehkä kouluaikainen produktio, joku bändi juttu tai joku muu vastaava. No, semmoinen, mikä oli sulle jäänyt ehkä kaikkein vahvimmin mieleen? No toi Korjaanpoishan tietysti siinä oli kaikki kurssin jätkät ja siinä oli semmoinen veljeshenki. No yksi kovimpia keikkoja on tietysti ollut Ruisrockissa soittamassa näennäisbassoa Popedan kanssa. En ole ikinä ollut niin iso yleisö. Tuliko se ihan silleen, että jätkät pyyssyt, että tuspa tänne näille bassokouraa ja sitten näppäilee? Mä jotenkin ajaudun niiden keikkabussiin ja se oli vaan hauskaa. No mikäs Palella? No, on niitä ollut. No nää on ollut kyllä kieltämättä omalla lailla erittäin hyviä juttuja. Kerran en vitti hanuristina puhua niistä keikoista. Hmm. Paljonkaan kerran se musiikki ei mulle oikeastaan koskaan niin paljon antanut mitään. Joo, joo. Mutta mä ajattelen sillä lailla, että keikka kuin keikka. Vaikka se otettaisiin torilla, niin se on aina keikka. Joo, joo. Elikkä kaikki on omalla tavallaan erittäin antoisia. Mikäs Jukalla? Se on vaikea sanoa, mutta... Täytyy aina ajatella, että tämä juttu, mikä nyt on, niin on kovin. Niin, totta kai. Yksi, mä olin juontajana, muistaakseni Saapasi alkoi rockissa, niin laulamassa Los Lobosin kanssa lavalla La Bamba. Se on aika huippu. On, ja se on muutenkin virrakas bänni. Meillä loppuu kunnit ikävä kyllä aika. Mä kiitän erittäin paljon, että vaivaudutte tulee tänne ja oli nasta rupatella. Niin, se vaan tunti meni. Niin. Ei edes huomannut. Oikein itse asiassa. Sinua kun kattelis, niin vois mennä 2. Niin. Ja kuuntelis. Eiköhän siirrytä pupin puolelle poika. Siellä se aika parhaitenkin kuluu myöskin, kun mennään sinne katsomaan. Hei, pupin puolelle. Soita mieluummin toi singlen B-puoli. Se liittyy nimittäin pubiosastoon. Älä mulle. Sen jälkeen soitetaan sulle yksi biisi. Se tulee se biisi uutisten jälkeen. Sitten tulee varmasti Pönkäsen Minna tänne. Suitsi, kertokaapa joku vitsi, tai laulakaa joku pieni pätkä. Juu, laulutaan. Hetki, no joo. Mitä laulutaan? Pihaa ja leikkeleitä kertosäkeistä. Ei. Kyllä. Nyt antaa tulla. Minä lasken 4 ja sitten antaa mennä. Y-K-3. Mä miksaan. Jos sinne Eurooppaan kuljen uudestaan. En nosta mitä vaan, sillä miksi myisin maan. Kako. Jos sinne Eurooppaan kuljen uudestaan. En nosta mitä vaan, sillä miksi myisin maan. Hieno kolmikko. Kapakkaan, pöytään tummimpaan. Olin yksin vaan, apua mulle tarjotaan. Rum
poistuin kahdestaan. Apua mulle tarjotaan. Vaihdoin kapakkaa, mutten maisemaa. Jos vain olla saa.